tässä on 5 eri kehitysvaiheessa olevaa karhua ja sitten tulee sitten lopuksi valmis veistos. Eli ennen veistoa, niin otan kuvat mittasuhteen niin kuin sivusta ja eestä, että saa niin kuin se mittasuhteet kohdilleen. Taikka karhun pää on niin kuin puolet vartalon leveydestä, että sitä tässä mittailla on nyt paraillaan. Pienikokoista veistosta saatessa se vaatii kyllä tukipölkyn siihen viereen, että muuten se saa voimasinkoa sen veistoksen menee. Pienen veistoksen tekemiseen kuluu aikaa noin 4 tuntia ehkä suunnitteluvaiheesta valmiiseen. Tämä vaatii tietysti useamman päivän, että se koko prosessi on käyty läpi. Lopullinen viimeistely tehdään rälläkällä hiomalla, mutta ennen sitä sen veistoksen pitää kuivaa. Yleensä kuivataan sen saunassa 2-3 päivää. Muuten se tukkeutuu tuo hiomalaikka. Pyöreä puu halkeaa joka kerta, eli jos haluaa halkeamattoman veistoksen, niin se pitää tehdä puun puolikkaasta tai neljänneksestä, että se silloin halkeamia ei juurikaan tule. Että puu kutistuu ympyrän muodossa 8% ja sateen suunnassa 4%, että siitä ne halkeamat tulee niin kuin väkisin. Vähän puulajista riippuen kutistuu, tai halkeamia tulee vähän eri lailla. Halkeamia taikka sitten repeämiä, niin kuin tässä kuusessa herkästi tuulee, niin kuin tuosta halkeamasta lähti pieni palanen pois, niin se kun liimaa takaisin, niin se pysyy siinä kyllä sitten.